Meillä on tässä Apple-käyttäjien osaston pääohjelman numerona on Catch the Moment -valokuvanäyttely sähköisesti. Me ollaan kerätty nämä kuvat niin, että me ollaan ilmoiteltu Hopeisessa omenassa, joka on Apple-käyttäjien foorum. Me ollaan haettu kuvaajia sieltä sekä Facebookin kautta. Ja meillä on täällä 4 valokuva-alan asiantuntijaa paikalla, jotka tänään nyt keskustelee näistä kuvista. Ja he on etukäteen nähneet nämä kuvat ja valinneet 3 suosikkiaan. Ne katsotaan sitten myöhemmin. Mutta tehdään niin, että aloitetaan homma, laitetaan kuvat pyörimään ja esittelykierros. Aloitetaan täältä. Pidänkö mä? Joo, mä olen Timo Suvanto. Mä edustan selkeästi tässä käyttökuvaa. Itse asiassa tämä mun käyttökuvaani on niin kuin hyvin kapea-alaista. Mä kuvaan lähinnä oppikirjoja, ja niistä oppikirjoissakin mä kuvaan vielä fysiikan oppikirjoja, että se on kyllä niin kuin kapeatakin kapeampi. Tästä arviosta noin yleisesti voisin sanoa sen, että tässä kannattaa muistaa, että me arvioidaan kuvia, me ei arvioida kuvaajia. Eli jos jostain sanotaan jotain kriittistä, niin se kriittisyys kohdistuu siihen kuvaan, eikä kuvaajaan. Ja omista arvioista voin sanoa sen, että mä pyrin arvioimaan näitä, jotka mä luokittelen enempi käyttökuviksi. Taidekuvista mä en ymmärrä mitään, ne mä passaan ihan suosiolla. Okei. Mä oon taas Pasi Kirkkopelto. Mä oon ammatiltani kuvataiteen lehtori ja kuvataiteilija. Ja mun näkökulmani kuviin on ehkä kaikkein vähiten tekninen. Itse on tämmöinen punkkuvaaja, että niin kuin tekniikka ei ole mulle kovin keskeistä. Kuvan sommittelun, kuvan rakentamisen ja tunnelman kysymykset on mulle kaikkein tärkeimpiä. Joo, mä oon valokuvaaja Harri Ahola. Mä oon aikoinani valmistunut taidetodellisesta korkeakoulusta valokuvaajaksi. Mä oon itse asiassa ensimmäistä vuosikurssia, kun se muuttui korkeakouluksi. Mä oon toiminut lehtikuvaajana useammassa lehtitalossa ja teenkin itse asiassa lehtikuvausta pääasiassa nykyään freelancerina. Moi, mä oon Ari Talusen, mä oon valokuvaaja Silkasta luojan armosta. En ole opiskellut mitään, enkä ole valmistunut, enkä aiokaan valmistua. Mä olen taidekuvaaja, tuotekuvaaja, lehtikuvaaja, mainoskuvaaja, PR-kuvaaja ja jotain siltä väliltä. Sitten aletaan katsoa kuvia läpi. Tässä näytetään kuva ja sitten voitte raatilaiset ottaa puheenvuoron, jos haluatte sitä kommentoida tässä vaiheessa jo. Tässä sarjassa oli pari sellaista kuvaa, jotka musta voidaan luokitella tällaisiksi passisseiksi. Tunnistaako yleisö, minkä valokuvan, hyvin tunnetun valokuvan passissi tämä voisi olla? Se on varmaan yksi tämmöinen valokuva klassikko kuva, jossa oli tämmöinen, sen nimi oli muistaakseni American Way, missä oli kuvattu tätä niin kuin Amerikan yläluokan elämää ja sitten siellä oli soppajono oli siellä alhaalla. Ja tämä on minusta niin kuin tietyllä tavalla toisinto siitä passista on minusta kivoja ja niitä kannattaa kyllä harrastaa, koska siinä saa niin kuin valmiin pohjan jo valmiiksi siihen. Mulle taiteessa ja kuvissa ei ole pastissa ja ne on jokaisen oma näkemys aina ja ne aina toistuu aikakaudesta toiseen, niin kuin toikin teema tuossa, jossa kaikkia ei pitänyt nähdä, niin kuin toi nainen, joka peittää tuon kaverin silmät tuolla. Musta se on loistava keskustelu tässä kuvassa ja se kehottaa ottaa kantaa. Onhan näitä toki nähty ja kysymys on vaan siitä, että ihmiset näkevät. Joo, no mun mielestä tämä nyt on hyvä tämmöinen dokumentaarinen kuva tällä hetkellä hyvinkin ajankohtaisesta asiasta. Itse niin kuin kiinnitin huomiota juuri kanssa tähän samaan, että julisteen henkilö reagoi tähän oikeaan hieman huonommin toimeen tulevaan
ihmiseen tässä näin. Joo, erityisen hieno sattuma on se, että niin kuin värimaailmat natsaa aivan täysin. Ja kiinnitin huomiota myös tuohon juuri äsken kadonneeseen siksakuvioon portaissa, joka on sinänsä merkityksen, mutta tekee sitä aika kiinnostavan. Itse olisin ehkä rapsinut tuolta reunoista noita kaiteita pois, koska tulee vähän semmoinen olo, että siellä on turhaa tavaraa ympärillä. Mä jotenkin ajattelin, että siitä olisi tullut koko kuvasta vähän silleen niin kuin julistemaisempi kokonaisuutena, jos sieltä olisi ottanut kulmat pois. Piti sanoa tuohon, että tuon mainoksen nainen reagoi tähän tilanteeseen, mutta tässä on kuvaaja reagoinut tähän tilanteeseen, että se on niin kuin tämän kuvan arvo. Ja väreistä tosiaan kyllä. Se piti kertoa vielä tähän alkuun, että te ette näe kuvaajien nimiä tässä nyt vielä, mutta tämän session jälkeen tulee sitten toinen slide-ryhmä, jossa on kuvaajien nimet. Ja kuvaajat on ammattilaisia ja harrastajia. Sen verran, että mä oon pikkasen jäävi arvostelemaan tätä, kun se on mun ottama kuva, mutta tuomareita ei kielletty osallistumasta tähän. Ainoastaan en saa äänestää suosikekseni sitä. Sä olit ihan oikeassa sieltä laidolta, mutta tavallaan mä halusin jättää, että se näkyy niin kuin se miljöö tai tavallaan. Tämä kuva tässä on loistava, kertakaikkisen loistava veto. Tämän sommittelu ja toi linjat, jotka tuonne ylös johtaa tuonne vapauteen ja tuohon diagonaalitaivaaseen, kiillot kaikkinensa. Tämä on tässä on jopa niinku fysiikkaa ammatikseen kuvaavan miehen pakko sanoa, että tuo kultainen leikkaus ei paljon tosta voisi olla missään muualla. Tässä yksi ainoa mua vähän häiritsevä on tuolla yläkulmassa toi musta kaapeli, joka katkaisee tuon diagonaalin, että muuten ihan jees. Samoin mä en ole kovin suuri kuvan käsittelyn ystävä, mutta tuossa olisi vaikka voinut vähän tuunata, että ottaa pois. Tämä näyttö ei tee valitettavasti oikeutta tämän kuvan väreille, että tämä vastavärikontrasti on niin kuin erittäin hieno, toi kirkkaampi oranssi-ruskea seinä, niin tästä lähtee kyllä tehoja pois, mutta niin kuin kaikki linjat ja voimaviivat on kyllä kohdallaan. Lintuperhana ei osunut ihan keskelle, mutta niin sitä me ei voida vaatia. Ei lisättävää. No, tämä nyt on aika klassinen ja kultaiseen leikkaukseen sommiteltu. Älä vaihda, joo. Pelkistetty sävymaailma. Mua häiritsee tuossa etualalla toi tuommoinen musta möykky, mä en tiedä mikä. Mä olisin ainakin fotosopannut sen ihan raasti pois tuossa alakulmassa keskellä, tai alhaalla keskellä. Ei ole, kyllä se on siinä kuvassa. Joo, kotona kun katselin, niin tämä oli huomattavasti lämpöisempi tämä kuva. Tällaisia kuvia toki on otettu ehkä jopa miljoonia, mutta tämmöiselle kuvalle on aina paikkansa, että tähän voi katsoa vaikka kuinka pitkään, että hienosti onnistunut ja oikeasti värillisenä vielä parempi. Todellakin nyt nämä sävyt katoo ihan tyystin tässä. Ja toi pehmeys, joka tuossa kuvassa on, puhuttelee. Sitten siellä on se soutaja, niin mä usein katon kuvia äänellä vähän leffamaisesti. Ja tässä tää on niin pehmeä kuva, että tässä se airojen loiske ei enää kuulu. Tää on klassinen valokuvien kauneuskilpailun voittaja. Joo, vähän terävämpi olisi saanut, tuo on pikkusen epäterävä toinen, ainakin tästä. Sen verran voin tästä vielä sanoa, että tuo verkon koho, niin se on mutta semmoinen niin kuin kaksiteräinen miekka, että toisaalta kuuluu siihen, mutta toisaalta se vähän niin kuin tätä valokuvan sommitelmallisuutta häiritsee, että se on komsii komsaa.
todettiin äsken, että täällä on semmoinen eläkeläisryhmä ratkomassa näitä kuvia, niin jos alkaa pikkuhiljaa kuulua ja näkyä. How small is man? Tämä kuva pysäyttää sen etuala, sen tasot, sen pinnat, sen struktuuri, sen värit ja ennen kaikkea toi motiivi tuolla ehkä on kuitenkin on se mukana siellä, se korreloi ton otsikon kanssa. Very nice work. Ainoa mikä tässä on, se on pirun vielä kuvissa, pitäisi sanoa mitään oikeastaan koskaan, mutta kun jätkät yrittää polttaa tuota taivasta tuolla koneessa, niin se alkaa hehkua tuossa sävyrajalla niin kuin tässäkin. Mutta ei se mitään. Mä tulin tänne sillä ajatuksella, että mä myöskin sitten sanon näistä kuvista jotain muuta kuin 100 syyspäivässä, jossa kaikki vaan hehkutti toisiaan. Niin mä jään miettimään tässä hieman rajausta, ehkä kuinka paljon tässä olisi tehnyt se taivaan pudottaminen, mutta paskat siitä, toi kuva hengittää tuossa ilmassa. No ihmiset saa happea tuolla dyynin reunalla. Tää on loistava foto. Kuvassa on mun mielestä hieno kuuma tunnelma ja tämä mittakaava, nimen viittaama mittakaava tulee tosi hyvin esille. Tässäkin samat oranssin sinisen sävyt niin toimii erittäin hyvin yhteen. Mun mielestä tähän kuuluu toi taivas. Mä itse leikin ajatuksella, että jos tämä olisi pystykuva, että se olisi niin kuin kapea, että siellä olisi ollut reilusti taivasta. Henkilökohtaisesti mä suosin niin vasenta reunaa, että mun mielestä tämä, se on mä oon sekakätinen, mutta joka tapauksessa niin se on mun oma henkilökohtainen mieltymys, että niin mä olisin peilan. Joo, jos lyhyesti annan omat plussani ja miinukseni tälle. Plussaa minusta on se, että tämä kuva on erittäin hieno, kaiken puolin hyvä. Miinusta on se, että tämä on kuva, jonka on varmasti nähnyt tuhansia kertoja erilaisina variaatioina. Vähän samalla linjoilla, että aika tuommoinen perinteinen, mutta hieno tietysti ja hieno sävymaailmalta. Ja, yksi mikä mua vähän häiritsee, niin on nämä nimeämiset. Niin tämä on vähän tämmöinen kameraseuramainen niin tämä nimi ja sitten minkä takia sen pitää olla englanniksi. Sitten okei, sitten mä ymmärrän. Vasemmassa alareunassa niin noi jäljet mä olisin photosopannut veke tuosta noin. Haha. Tää on semmonen juttu, tää kuva, että jos tää olisi runokilpailussa, niin se voittaisi. Runo, jossa ei ole sanoja, tän kuvan nimi ja toi kuva jotenkin keskustelee keskenään niin, että tästä tulee kokonainen juttu. Tää ei ole enää niin kuin valokuva. Tässä mennään useilla pinnoilla, niin kuin valokuvan pitääkin olla. Ei se pidä olla siinä kahdessa pinnassa ulottuvuudessa. Mun mielestä tämä kuva haastaa katsojan kuuntelemaan. Joo, mun on sanottava, että mä oon tässä kohtaa pikkusen jäävi, koska mä itse rakastan juuri tämän tyyppisiä niin kuin pintoja ja tekstuureja ja värejä ja kuvaan itsekin niitä paljon ja tunnen kyllä kuvaajan. No joo, mutta niin, siis hieno kuva. Jälleen kerran hienosti nähty häneltä. Tässä kuvassa ehkä pikkusen häiritsee se, että se on niin symmetrinen, että tämä niin kuin sattuma ja löytö vaikuttaa vähän harkitulta, mutta niin muuten kyllä niin kuin todella hieno.
mun mielestä taas se niin kuin olisi joko niin kuin kokonaan symmetrinen tai sitten reilusti enemmän. Nyt se on just siinä vähän rajoilla, että ei mulla muuta. Taidekuva sivuutan. Tässä on arkipäiväinen, niin kuin kaikki hemmetin valokuvat on arkipäivän tilanteissa. Tässä on arkipäiväinen tilanne ja hito hyvin nähty, oivallettu. Tässä on väläyksiä ja tässä on älyväläys, toi punainen, tää graafisuus. Todella pidän tästä kuvasta. Tässä on niinku mulle kaikki kohdallaan, kaikki sommittelut päin persettä ja kuitenkin aivan just niin kuin olla ja pitää. Samoin tämä on kyllä mun yksi suosikkejani kanssa tässä. On näköjään sudekkia katsottu, niin näyttää vähän tutulta jotenkin. Tuossa pikkusen häiritsee, kun toi keskimmäinen lasi menee tuohon alareunaan kiinni. Mä olisin jättänyt vähän siihen pikkasen väliin. Sä luit mun paperista. Joo. No joo, täällä on digitaalista. No niin, eli siis todellinen niin kuin hallittu valokuva, ja tämä punainen piste tuossa tekee just sen, mikä pitää. Mun on pakko esittää 2 kysymystä. Mua kans häiritsee se, että toi keskimmäisen lasin varjo menee tuohon noin reunaan. Se on kans just niin kuin siinä ja siinä, että joko reilusti yli tai sitten niin kuin, kunnolla kuvaan. Että nyt silloin katsoja tulee helposti tietoiseksi kuvan reunasta ja rupeaa kiinnittää huomiota vääriin asioihin, jos se menee tuolla tavalla. Sitten on pakko myöskin kysyä, että toi punaisen pisteen varjo tuossa noin on itsessään jo niin kuin aika lailla hieno muoto, tommonen kapselimuoto tuossa, että niin onko noilla muut kuvat, varjot välttämättä kauhean välttämättömiä tuossa kuvassa? Mun mielestä ne kuvan varjot ja muut kiilot kertoo tarinaa. Mä näen valokuvissa elokuvan. Mulla aina valokuvan tarina jatkuma jossain mielessä. Mun mielestä ne, mitä siinä olisin rajattuna mukaan, niin kuuluu siihen sen takia, että se kertoo sitä tarinaa. Jos tää olisi tiukempi, niin tää olisi tylsempi. Fyysikkona mua pikkusen häiritsee se, että tuo kuvio, joka tuossa tulee, niin siinä täytyy olla kyllä suurempi kuin pelkkä pisara. Voin tässä sanoa myöskin, että tämä menee musta sinne taidekuvan piiriin, eli annan mikrofonin suosiolla eteenpäin. Tänne mikrofoni, mä rakastan taidetta. Yksi parhaista rajauksista. Ainakin niin, että se siinä näissä kuvissa kaikissa vaivaa se, että ne on otettu eye-leveliltä. Kyllä meidän kaikkien kuvia vaivaa se, että se on otettu eye-leveliltä. Me ei enää siis on kadonnut semmoinen slaavilainen kyykky kokonaan valokuvista, että me ei mennä enää alas, me ei jakseta nousta sieltä ylös, ehkä se johtuu siitä. Tässä on kuitenkin erilainen kuva, kun mä ehkä tuo kundi nojaa. Mulla on aivan sama, että sen toinen poski ja vähän huulia on rajauksen ulkopuolella. Se ei vaikuta tässä kuvassa, koska kuvan arvot on jossain muualla. Nehän on tietysti koko pirun valokuvien arvosteluminen on niin subjektiivista puuhaa. Mä mietin että miksi toi on keltainen toi pää tuolla, mikä lienee, mutta ja sit nää on niin, mulle edustaa sille vähän keinotekoisuutta se mustavalkoisen ja värillisen ympääminen, mutta mä oon itekin näitä tehnyt, ainakin ajatellut siinä vaiheessa, että joo mä tiedän miksi mä ton nostan. Miksi toi on nostettu, mä en tiedä, mutta tämän kuvan arvot on siinä, että tässä on liike, joku kummallinen, mitä toi jätkä puuhaa meininki tossa, sillä on jotkut korvakuulokkeet ja mikä helvetti ton keltaisen jupakan. Se on, mä tiedän, nyt tässä alkaa olla kuin 100 syyspäivää meininki tässä kuvassa. Mä oon vähän samoilla linjoilla, toi on pikkasen käytetty juttu kyllä toi osan värittäminen, varsinkin kun tässä se ei niin kuin mun mielestä oikein anna lisäarvoa, tai se ei ainakaan mulle aukea toi tarina, niin kuin, tästä tulee enemmän kysymyksiä kuin vastauksia.
Ja sitten mä nyt olen ehkä sen verran vanhallinen mies, että mun mielestä joku kohta pitäisi olla kuvassa terävä. Se on toimintakuva, että niin se on niin välttämätöntä. Mä itse asiassa tavallaan tykkään, tässä on tietysti omat puutteensa ja tämä värikikkailu sinänsä lähtökohtaisesti pikkusen tökkii mulla, mutta niin mun mielestä tässä on hyvä tämmöinen nopea tilannekuva. Ja se, että niin kun sommitelma on leikattu, niin se nimenomaan vaan lisää sitä tapahtuman tunnetta tuossa. Ja sitten mä tykkään siitä, että nämä kaksi naamaa tässä on hyvin samannäköisiä itse asiassa. Ja niin musta se toi keltainen on perusteltu juuri siksi, että se nostaa ne kasvot sieltä taustalta niin kuin tämän päähenkilön ohi, että tämä linssilude ei olekaan se tärkein asia välttämättä tässä kuvassa. Mulle tässä kuvassa ei ole linssiludetta hittosoikaa, että on jännällä tavalla todellakin dokumentaarinen kuva, ja siksi mä en ymmärrä tota keltaisen noin voimakasta nostoa. Se voisi olla vähän iisimpi, mutta musta tässä kuvassa on hyviä, ja mä rakastan tämmöisiä rajauksia sinänsä, jotka on perusteltuja. Et kun mä oon katsonut nämä kaikki kuvat tässä keisissä, niin paljon on sanottu sitä, että rajatkaa, tehkää tiukemmaksi, onkikaa sieltä, mikä on tärkeää, mutta mä oon eri mieltä. Mun mielestä kuvan pitää antaa hengittää, sille pitää antaa katsojalle niin kuin mielikuvituksen, antaa liikkua, hakea suuntia, mutta tässä ei ole tarpeellista, koska toi pirun katse on tuossa niin intensiivinen, että se imee, ihan niin kuin Smoke-leffassa se yksin puhelu, joka loppujen lopuksi niin kun oli koko leffan ydin, mutta tässä on tämän ihmisen, tämän pojan intensiivisyys, paikallaolo on kuvaaja älynnyt. Ehkä keskustelee loistavasti kuvaajan kanssa tuo kundi. Mä aloitan. Olisi hauska nähdä tämä kuvaajan naama, koska tämä on helvetin hyvä vitsi. Tässä on klassinen, järjettömän hieno maisemakuva, luontokuva, törkeällä tavalla penetroitu tuolla. Ehkä se on lumiukko. Joo, olisikohan naiskuva. Voi olla, että tässä on tämmöisiä pieniä viitteitä. Joo. Joo, tämä näyttö tässä syö mun mielestä tämän kuvan mielenkiintoisimman elementin, eli tuon kaarevan rantaviivan ja siinä olevat orastavat semmoiset persikkaiset sävyt. Ja toi itse aihe, tämä rantavahti, niin ei ole mun mielestä kauhean kiinnostava. Sorry. Että jos olisi vähän niin kuin ehkä vaihtanut kuvauskulmaa tai muuta, että se olisi siirtynyt pikkusen sivummalle tonne, niin se olisi toiminut tämmöisenä tasapainottavana sommitteluelementtinä, mutta nyt se törröttää vähän turhaa tuossa keskellä, kun mua oikeasti kiinnosti se valo. Joo, mä olisin ehkä kaivannut tälle lumiukolle tämmöisen niin kuin perinteisen lumiukon varustuksen, porkkananenän, hiilisilmät ja silinterihatun, niin se olisi ollut ehkä vähempi niin kuin päivystäjän näköinen. Minusta. Mä tulkitsen tämän niin, että on loistava pottuilu luontokuvaamiselle. Mä en kutsu tätä vitsiksi, mutta tässä on niin, tässä on kyllä sormet ristissä selän takana tässä kuvassa. Vielä sen verran, että tuosta vasemmasta alakulmasta niin mä olisin ton pienen puskan fotosopannut pois. Se vähän vie katsetta turhaa sinne nurkkaan, sillä ei ole mitään niin kuin lisäarvoa. Mä voin aloittaa. Mä oon itse tehnyt semmoisen päätöksen, että mä en kuvaa yhtään samba-kuvaa, enkä yhtään ilotulituskuvaa, enkä yhtään niin kuin missään tämmöisissä, mihin aina ryntää 10 000 päiset joukot ottamaan
kuvia, miljoonia kuvia, joita on niin kaikki kovalevyt täynnä ja joita kukaan ei katso sitten niin kuin, eikä jaksa katsoa. Kun ei tämä ole mun mielestä edes vielä niin kuin kovin hyvä niin kuin Sampa-kuvaksikaan. Että. Joo, mulla kanssa on vähän ongelmia tämän kanssa. Siis tämä Sampan liike ja tunnelma, mikä siinä oletettavasti pitäisi olla, niin ei oikein välity. Herää kysymys, että onko tämä henkilökuva vai tapahtumakuva. No juuri niin, se ei ole oikein kumpaakaan. Siinä olisi pitänyt tehdä joitakin valintoja. Et nyt tällä hetkellä sitten on ollut liian hyvä kamera ja liian nopea aika, että se on pysähtynyt toi. Et mun mielestä Sampas pitää olla liikettä. Et nyt se on ihan yhtä staattinen kuin nämä äijät, jotka katsoo tuolla muualle tuolla taustalla. No joo, mä oon vähän samoilla linjoilla, että jos mä sanoin, että niitä aavikkokuvia on näytetty tuhansia, niin tämä menee kyllä vielä potenssiin 2 tai ehkä 3. Se, että kuvia on nähty, niin se on ihan hyvä juttu ja suosittelen porukkaa, joka täälläkin seisoo ja on varmaan niin kuin vakavasti otettavia harrastajia, niin enemmän ja enemmän katsomaan kuvia. 100 kuvaa viikossa on semmoinen hyvä annos. Katsokaa paljon kuvia ja omaksukaa, oppikaa niistä. Mulle tässä kuvassa on ne arvot, että se on kuitenkin, se on tosta napattu toi, sanoisin, että ehkä luontokuvaajainen nastasti saatu pysähtyä tuo liike, mutta sitten toi jäkälä, joka seisoo tuossa kuvan reunassa oikealla siellä jalkakäytävän, siellä niin se kontrasti näihin mammoihin on mahtava, että se niin ei vähempää voisi kiinnostaa, mutta kun mamma pakotti, nämä on jossain muualla kuvattu kuin Seinäjoen torilla ulkomailla. Nämä on turistimatkalla nämä ihmiset tässä ympärillä ja sitten sinne on tullut toi Sampa-karnevaali ja ne on tullut sitä chigalle ja siltä todellakin tuo kunditus näyttää, että oh yeah, muistan mamman. Joo, siis tää on siis tämmöisestä aiheesta tuosta tilanteesta, niin siinä on ihan hirveästi potentiaalia, mutta tämä on yksi niitä kuvia, joista niin on pakko kysyä, että mikä oli kuvan aihe. Niin nyt tämä niin rajaukset ja muut tämmöiset tässä näin niin aiheuttaa sen, että tästä niin rupeaa katsoa ihoa, mutta niin se ei ehkä ollut välttämättä ihan tarkoitus. Tässä on tyypillisesti semmoinen kuva, joka nämä on kaikki otettu eye-levelillä nämä kuvat. Jos tässä olisi kuvaaja käyttänyt, olisi mennyt alaviistoon, jonnekin tonne helmojen alle tiirailee ja jollain laajakantilla repässyt vähän vastavaloa tuohon mukaan, niin tämä olisi aivan erinäköinen tämä kuva, että viitsikää suorittaa se valokuva. Ajatelkaa, vaikka siis on nopeita tilanteita, mutta kannattaa, jos oikeasti valokuva menee syvemmälle, niin miettikää kuvakulmaa, menkää sinne hameen alle, menkää vaikka makrolla kohti napaa, mutta laajakulma tässä, vastavalo, mitä tahansa, toi jengi enemmän tuolta yleisöä mukaan, niin te saatte uutta miettimistä valokuvaan, ettei se ole vaan semmoista eye-levelillä näppäilyä. Sampa-karnevaaleilla vielä voikin mennä hameen alle kuvaamaan, mutta muuten se voi olla ehkä vähän arveluttava neuvo. Joo, olen kyllä tässä meille samaa mieltä. Musta valokuvalle hyvä motto olisi kyllä köyhät kyykkyyn. Tämä menee musta taas sinne taidekuvaan, että mikrofoni eteenpäin. Joo, no tässä kuvassa on todellakin harrastettu, että mä henkilökohtaisista syistä pidän tämmöisistä kuvista erittäin paljon. Mä oon luuhannut kaikki hylätyt paikat ja tykkään tunnelmasta, mutta jos otsikko oli Catch the Moment, niin tää on ehkä enemmän tila kuin niinku hetki. Mutta tää on mä jotenkin näen tämän semmoisena osana laajempaa kuvareportaasia Tampereen nuorisotoimesta. Kun mä istuin tähän äsken ja tää lähti rullaan nämä kuvat tässä, niin mä vasta tajusin, että ei hemmetti. Näiden kuvien otsikko on Catch the Moment. Ei, nyt mä sanon. Tämä Catch the Moment-nimi ei ole briefattu kuvaajille, vaan on pyydetty
lähettämään kuva ja antamaan sille nimi. Tämä ylänimi tulee siitä, että Hopeisessa omenassa on sellainen ryhmä, johon voi laittaa kuvia, ja se on sen nimi. Et älkää missään tapauksessa verratko siihen sitten. Hyvä selvennys. No jos ei Photoshop ole hallussa, ja ei sen tarvitse olla ollenkaan hallussa, se on aivan sama. Alivalotusta, olisi tullut mielenkiintoa, nurkat mennyt pimeäksi vähän, mutta minkä mä olisin tälle ihan pottuillessani tehnyt? Mä olisin tehnyt tästä mustavalkoisen valokuvan. Antanut mielikuvalle tilaa, mielikuville, tai ainakin niukkasävyinen, monotoninen, hyvin monotoninen kuva, tai repinyt johonkin suuntaan, jotta se olisi saanut voiman. Toi tila, toi struktuuri, toi kaikki on tässä nyt niin tuossa pinnassa samanarvoisia, valorit on samoja, värejä on joo, mutta ne olisi voinut jotenkin perhana alivalottaa, tuoda synkkyyttä tai jotain siihen, että on aika niinku yhdessä pinnassa tämä juttu, niinku, tämä ei puhuttele mua kauheasti. Joo, vähän samalla linjoilla. Mä olisin kaivannut ehkä semmoista niinku valon sädettä noista ikkunoista, että niistä olisi langennut siihen niin kuin selvät valon säteet, että johonkin muuhun vuorokauden ja valaistusaikaan tämä voisi olla niin kuin paljon parempi. Ja sitten mua häiritsee, että se on vähän vinossa, niin kuin häiritsevästi vinossa, se kaatuu vähän oikealle. Se on laajakantilla otettu, mutta kun tuo vasen reuna on kuitenkin melkein suora, niin tuo oikea kaatuu. Joo, tässä mitä edelliset puhuivat, niin mä palaan edelleen tähän tavallaan dokumentaarisuuteen, että mä jotenkin näen ne muut kuvat tässä ympärillä. Että osana jotain, niin joo, mutta että se ei ole niin kuin tavallaan lähdetty virittämään niin kuin tunnelmaa erikseen. Että tässä on, mä veikkaan, että näitä kuvia on otettu aika monta, mutta tämä nyt on vaan irrotettu siitä setistä. Jos niin kun pitää noudattaa jotain lakeja tai sääntöjä tai jotain, niin ne on rikottavaksi, mutta jos se jää vähän siitä, niin se ottaa patti. Jos ei sitä korosta, niin se jää vähän silleen niin kuin kynsille, vähän ottaa vähän niin kuin kupoliin, mutta mä en kerta kaikkiaan käsitä niitä valokuvia, joissa näkyy niin kuin horisontti jossain. Ja valokuvaaja ei ole sitä pientä läkkiä siinä balanssissa korjannut, niin silloin mua ottaa kupoliin. Ei mua tässä on niin paljon linjoja joka suuntaan, mutta kuitenkin se vähän on, se on ihan oikeassa. Jos ei kukaan tartu tähän, niin mä otan tän nyt ensimmäiseksi. Tässä mä pidän noista kasvoista. Näen siinä niin kuin odotusta ja jännitystä ja vielä kun on suukin suljettu, niin siinä on aika hyvä niin kuin henkilökuva. Mutta että tässä sitten taas sommittelupuolessa on paljonkin huomautettavaa. Tämä nyt valitettavasti menee taaksepäin ja ylämäkeen ja päin seinää. Tämä, että ollaan lähdössä lentoon ja kun se liike suuntautuu tonne suuntaan ja nousee vielä ylöspäin, niin se tekee tästä hyvin staattisen, että niin mä kotona kokeilin, käänsin sen peilikuvaksi ja se toimi pirun paljon paremmin. Ja niin sitten toinen juttu, niin tuolla selän takana on vähän turhan paljon lentokonetta, että mieluummin mä olisin laittanut sen kaverin nojaamaan kuvan reunaan. Että niin katseen suunnassa olisi ollut vähän enemmän tilaa. Mutta tämä on ehkä osin makuasia. Musta mä en tiedä miksi mä taas puhutun johonkin kuvan rajaamiseen, mutta kun tää nyt on näin tiukka, niin tässä on ansionsa. Ja musta on hauska juttu, puhutaan esimerkiksi värisommittelusta tai puhutaan yleensäkin sommittelusta ja rajaamisesta. Tässä kuvassa toi ohjaamon kehysrajat on äijän tohon, ja musta se on makea. Se niinku, tässä on rajaus rajauksessa. Musta se on kuvan arvio. Nämä niukat sävyt, kaikki nuo linjat ihan kohdalla on. Tämä voisi olla henkilökuva, tämä voisi olla Facebookissa hyvä
naamakuva tai harrastuskuva tai kertoo tuon kundin mieltymyksistä. Tässä on niukkaa sävyä, melkein mustavalkoinen kohta, jos vähän vääntäisi punaista alas, mutta tuo rajaus rajauksessa on mun mielestä hyvä, sitä kannattaa käyttää. Joo, sävymaailma muakin viehättää kyllä, ja sit ehdottomasti peilikuvaksi, koska liikkeen suunta vasemmalta oikealle on niin kuin aina vauhti ja eteenpäin meno. Joo, toi oli hyvä pointti, Ari, toi kuvassa juttu tuossa, se toimii kyllä. Semmoinen yleinen sommittelullinen neuvo, kun mä puhun lapsille koulussa kuvasommittelusta, niin mä otan Google-kuvahaun Suomen lippu ja kattokaa piruvia, mihin suuntaan se liehuu. Et se toimii kyllä. Valitettavasti olemme länsimaisia ihmisiä ja kattelemme asioita siihen suuntaan. Tässä on toinen hyvä esimerkki myös siitä, että meillä on, kun oli aikaisemmin tämä keltainen mörkö siellä kuvan taustalla, niin tämä on lähes yhtä väritön kuva, mutta siellä on kuitenkin se väriläiskä, että sen voi tehdä myös ilman kuvan käsittelyjä. Vanhana korkeajännityssarjojen lukijana ja Battle Briton fanina, niin mä kaipaisin tuosta niitä alasammuttuja, niitä merkkejä, niitä hakaristeja. Mun mielestä tässä kuvassa on tulossa vastaavallinen kuva. Se tunne, mikä kuvasta tulee, mulle tulee tässä kuvassa, kun toi tyyppi on tuossa vauhdissa siinä edessä. Se on se vauhtipisteen etupuolella. Ja toi tila tuolla takana antaa sille kuvalle vauhtia. Jos olisi rajattu niin, että tuon kundin edessä olisi tilaa, toi hytti tuolta takaa olisi rajattu, jos siinä edessä olisi nokkaa, niin se tulee semmoinen fiilis, että se ei ole vielä lähtenyt, se on niinku jännitys, kaikki on edessäpäin. Et näin paljon mun mielestä kuvan tai siis siinä rajauksen voi niinku hirveästi muuttaa fiilistä ja antaa sille eri merkityksiä, ja sen kuvan kanssa voi keskustella erilaisemmista asioista. Sä oot ihan oikeasti tuossa, siis mutta se on eri tarina sitten. Et siis nyt mulla tulee tästä kuvasta, me haukuttiin tämä sommitelma ensin, mutta me puhutaan tästä kaikkein eniten. Siis nyt mulla on tästä semmoinen fiilis, että toi ei välttämättä niinku haluaisi lähteä. Se miettii, että pääseekö hän takaisin. Miettii niin kuin menneitä, että mitä tuli tehtyä, sen sijaan, että kun mä olisin niin kuin taivaalle menossa. Että se on se. No joo. Mä voin vaikka sanoa tästä ekaksi. Yksi siis tämä kuvahan on musta ihan loistava ja varsinkin siinä tummempana versiona, mikä mulla oli tuossa omassa läppärissä, niin kerta kaikkein hieno vastavalo otettu. Yksi, mikä mua monesti häiritsee näissä kuvissa, silloin kun niitä joku esittelee, että kuva ihan tietää sitä kuvasta paljon enemmän kuin tuo varsinainen katsoja. Ja esimerkiksi tässä tämä nimi, niin kuin tämä mama sitten jotenkin kertoo tai antaa ymmärtää sen, että äiti on tuolla jossain, jota kohti se juoksee. Se on minusta niin täysin tarpeetonta informaatiota, että tavallaan niin kuin rajaa sen katsojan mielikuvusta siitä, miksi se poika juoksee tuonne, mitä tuon kohti on sinne juoksemassa. Mutta siis kuvana mä tykkäsin tästä kyllä. Tämä oli sommituksellisesti musta tämä, että heittäisi juoksee tuonne ikään kuin kuvasuuntaan vastaan, niin sopii tässä hienosti. Ja nuo tuommoiset vesihöyrypastaat, mitä tuonne jääsavua, mitä ne lienee on, niin ne luovat niin kuin sitä dynamiikkaa lisää. Mä tykkäsin tästä kuvasta kyllä kovasti. No, jos mä otan tämän tässä välissä, siis mun mielestä nyt mä en nyt kritisoisi hirveästi nimeä, siis tämä lapsi on kokeillut siipiään, lähtenyt tonne oikealle ja todennut, että ei ehkä onnistukaan, että juoksee takaisin. Mun mielestä on hirveän hyvin toteutettu ja huomattu tämä kuva. Vaakasommitelma toimii erittäin hyvin oikeastaan, ja sitten nuo penkit tuolla takana niin kuin jäsentää tätä. Oikeastaan ainoa asia, mitä mä mietin, on se, että minkä takia tämä on niin harmaa. Mustavalkoinen ja harmaa, että onko se nyt sen verran, mitä niin kuin olen
kaupunkiympäristöä nähnyt, niin mä veikkaan, että toi nyt värit ei olisi ihan hirveästi häirinnyt tuossa myöskin. Joo, lehtikuvaajana niin tämä miellyttää. Tämä on harvoja näistä kuvista, mikä voisi olla ihan niin kuin joku lehtikuva. Sama juttu, että niin kuin toi musta pitäisi olla ehdottomasti. Nyt mä en tiedä, onko siinä alkuperäisessä ihan, mutta joo. Ja sitten jyrkkyyttä tosiaan lisää ja sitten ehkä tuolta ylhäältä voisi kans tummentaa niin kuin noita pohjassa. Sitten yksi, mikä mua vähän häiritsee, on tuossa alareunassa, kun on toi linja, niin mä olisin Photoshopissa sen ihan tuolla vetänyt raasti alareunan kanssa suoraksi. Hyvä kuva. Vaikea puuttua ja hitto on kaikki kikkailut, että kuva on sen tollasena nähnyt ja loistavaa. Kundi on enemmän lentoon lähdössä kuin nyt. Ehkä edellisessä kuvassa kundi oli lähdössä lentoon. Haha, yksi mun lempikuvista, mahtava. Toi kuvapinnan jako, kaikki, valo, tapahtuma. Noi mimmit tuolla, täydellistä, hyvä. Okei, kiitos. Jäin odottamaan. Joo, siis mun mielestä tämä on niin kuin tämmöinen kaupungin osa elämänasenne tilannekuva, erittäin hyvä sellainen. Noi parvekkeiden ja jalkojen varjot tuo tuohon riittävästi variaatio tuohon ruudukkoon. Oikeastaan ainoa asia mulla yllättäen liittyy jälleen kerran tuohon rajaukseen. Mua pikkusen kiusaa, kun noi menee liian lähelle noi oikean reunan ikkunat ja ne on vinossa, että mä olisin joko oikassu tai sitten vaihtoehtoisesti avannut kuvaa enemmän, että pientä hienoa hetkeä olisi näkynyt siellä seinällä vähän pienempänä, että sitä olisi saanut vähän etsiä. Että se olisi, ehkä nyt kun mietin sitä, niin ehkä mä olisin oikeasti avannut sitä vähän enemmän. Niin, kuvahan on tietenkin otettu tuon siinä tilassa ja siinä hetkessä mikä se on ja ei sinne voi mitään oikein lisätä, mutta mä olisin tietyllä tavalla niin kuin kaivannut jonkun jännitteen tänne oikeaan alakulmaan, joka olisi sitten voinut vaikka olla niin kuin kundit, jotka katselee tyttöjä tuolla ylhäällä, mutta jos niitä ei siinä tilassa ollut, niin ei niitä tietenkään ollut. Pikkasen mua häiritsee tuossa vasemmassa alakulmassa toi varmaan jonkun toisen rakennuksen varjo. Se rikkoo ton yhtenäisen seinäpinnan, joka on muuten ihan aika mielenkiintoinen. Tuossa on vähän jotain kanssa tuossa sommittelussa, joka vähän tökkii. Niin kuin, samoin tuolla vasemmassa yläkulmassa, niin sitten toi parveke on kanssa se joko tiukemmaksi tai sitten vähän auki, mutta nyt se on just hämäävästi. Jätkät teillä tosiaan nyt tämä kuva ottamatta. Kuva se, että jos tuolla on tummaa tai parveke tai muuta, niin se tasapainottuu loistavasti tuolla tyhjällä seinällä tuolla oikeassa alakulmassa. Ja se varjo on siellä, ei sitä photoshopata sieltä mihinkään. Unohtakaa Photoshoppi, jos ei sillä ole mitään niinku, oikeasti niinku, hei, skarpatkaa kuvaa, se on aina hyvä. Sitten määrättyjä juttuja ehkä varjosta, ehkä korostaminen, mutta niinku, kuva on kuva ja se on niinku, tässä mun mielestä hito hienosti toi tyhjä seinä oikealla oikein hyvin tasapainottaa kuvaa, niin et se kallistuu mihinkään. Pakko aloittaa kuvasarjan vauhdikkain kuva. Järjetön. Pysäytetty. Jää miettimään ensin mä mietin mikä hemmetin eilen, mutta siis tämähän on niinku, tää on yksi vauhdikkaimmista kuvista. Tässä on hienolla tavalla, pitkällä valotusajalla vangittu liike, nopea liike. Mä laitoin itselleni, kun mä näin tämän kuvaa ensimmäiseksi, niin ylös semmoisen, että tää on niinku freeze frame.
Eikö se tätä tarkoita kaikissa valokuvaoppaissa, että freeze frame, nopea valotusaika? Mä oon nyt kyllä vähän eri mieltä. Mun mielestä tämä kyllä menee pikkasen siihen tippojen tiputussarjaan, niin kuin mitä on. Ei tämä nyt ole sillä huono, mutta jotenkin aiheena vähän kyllä kans loppuun kaluttu. Että sitten se mua häiritsee, kun se on taas pikkasen, se ei ole ihan keskellä. Et joko keskelle tai sitten enemmän reunaa. Nyt se on taas just siinä ja siinä. No, kuvan nimi on Jää, ja mä oon silleen yksinkertainen ihminen, että mä kuvittelin, että se on jäätä. Tää on sinänsä ihan hieno kuva. Mietin sitä, että olisiko siitä jäästä löytynyt joku ehkä kiinnostavampi muoto, että on vähän hahmoton, että mitä se on yrittänyt siinä kuvata. Ja toi myöskin niin kuin valoeriosastolla jää vähän tonne keskialueelle, että sieltä olisi voinut tummia vähän laskea ja nostaa valoja, niin saanut vähän enemmän sävyalaa siihen. Pikkusen harmaaksi jää. Joo, tässä on tämä idea on, tässä on näyttävästi tullut nimi, kun tuo tekijän nimi, tämän kuvan nimi oli jotain grillausta tai joku vastaava, ja tämä pitäisi grillausta dyynellä aivan oikein, eli tämä pitäisi olla niinku tämmöinen hauska idea ja hauska vitsi siinä, nainen grillaa itsensä ja sitten tulee tuommoinen joku grilli, mutta musta tämä on niinku vitsi, joka jää pikkusen niinku puolitiehen, että vähän niin kuin enemmän olisi halunnut sitten sitä kärvennyksen tuntua tässä, varsinkin tuohon varsinaiseen grilliin. Mulla on vähän semmoinen kutina, että se on keksitty se nimi jälkikäteen, että tämä on aika tuommoinen turistiotos. Sitten tuolla oikeassa reunassa taas häiritsee toi varjo, semmoisin fotosopannut veketon. Mä en menisi Tanskaa ottaa valokuvaa, jolla on valmiiksi nimi grillailua dyyneillä. Kyllä mä keksisin sen nimen jälkeenpäin sillä. Musta tässä kuvassa on, tää on ihan liian tiukkaan rajattu. Tässä on arvoja. Mulle tulee Trierin Dogma-leffat mieleen. Tässä on väkivalta häiritsee rannan rauhaa. Onko toi kuollut vai mitä hittoa tässä on tapahtunut? Mä olisin ottanut laajakulmalta tämän kuvan, antanut dyynien puhua sen pahtavan helteen, muiden ihmisten. Mä olisin jättänyt tän sinne jonnekin kulmaan enemmän siinä kuvassa, että tämä kuva hengittäisi. Tuo on niin iso toi hiton pömpeli, jossa on ikkuna kyllä auki ja ovikin auki, mutta tässä on tarinaa ja paahdetta. Mutta mä olisin taas kerran antanut ilmaa tälle, niin kuin antanut tuolla kiurujen laula ja toi yksi, onko tuo kuollut vai ei? Ei vielä. Joo. Sen verran on ruskettunut, että varmaan myöhemmin. Mulla oli kans vähän tämän rajauksen kanssa, että on juuri siinä ja siinä, että mitä tolle nyt tekisi. Itseäni rupesi houkuttelemaan tässä sellainen ajatus, että kun toi muuten on väreiltään niin niukka, vaikka ollaan ihan niin kuin kesäisessä auringonvalossa, että tuosta olisi otettu sellainen kuva, jossa tämä grillattava nainen olisi ollut oikeasti se ainoa väriläiskä, pienellä kuvakulman muutoksella tai muuta. Ja sitten toinen mikä nyt tuossa kuvassa ei hirveän hyvin näy, niin toi taivaan sininen ja bikinien sininen kyllä itse seurustelee siinä kuvassa, että siitäkin olisi voinut ehkä ottaa jotain irti. Että nimi on huonompi kuin kuva, mutta ehkä ihan kaikkia potentiaalia ei otettu irti tuosta aiheesta nyt. Tämä on mun yksi ihan suosikkeja kanssa. Tämä on hieno toi liike, noiden hiusten liike ja sitten toi terävä silmä, niin se on niin kuin piste iin päälle ja sitten se on vielä hienosti sommiteltukin kaiken lisäksi. Joo, kaiken sen valokuvakoulutuksen
perusteella, minkä mä oon sanonut, niin on aina sanottu, että jos niin kuvassa pitää jonkun asian olla terävä, niin se on silmä, ja tässä se kyllä toteutuu. Joo, tämä on yksi niistä tämän setin hienoimmista fotoista. Kaikki toimii, noi hiukset, noi valot, varjot, toi lupaava valo tuolla alla, toi synkkä tuolla. Tässä on kaikki ihan hemmetin hyvin, paitsi mua häiritsee tuon silmän terävyys. Et jos voitte jättää jotain epäterävämmäksi, niin jättäkää silmä. Onneksi tuo taaempi silmä on hieman epäterävämpi. Tuolla on liikaa tilaa. Siis tässä on niin hiton hienosti kaikki struktuuri menee tässä kuvapinnan yli, paitsi toi silmä, joka poraa tuolla niin, että mä näin viime yönä huonoja unia ton kuvan takia. Loistava foto. Olitko ihan tosissaan vai oliko tämä provosointia? No mun mielestä se olisi nimenomaan huono, jos se olisi epäterävä. Toi terävä silmä tekee sen kuvan. Joo, mulla on vähän semmoinen olo, että sitä silmää on vähän viritetty. Jos tehdään muotokuvaa, piirretään tai maalataan, niin ihmisestä, niin yleensä silmät jätetään pikkusen kesken juuri sen takia, että ihminen joka tapauksessa kiinnittää huomiota niihin silmiin. Joka tapauksessa ne saa paljon huomiota. Mutta okei, tämä oli Aisti-niminen kuva ja siinä on katsetta kuvattu. Mä ymmärrän, että se on terävä, mutta ei sen tarvi olla HD välttämättä. Kaikki muu on niin kuin aivan täysin paikalla. Joo, me ollaan selvästi Arin kanssa nyt eri koulukuntaa. Itse asiassa minäkin näin tästä kuvasta unta, mutta se oli kyllä märkä päiväuni. Joo, siis kuva on tosiaan hieno, mutta siis puhutaan nyt tuosta silmästä. Se, että sanoit hyvin sen, että katse kiinnittyy silmiin, se on niin kuin jotenkin ilmiselvä. Että jos tuossa pikkusen softimpi, se antaisi pikkusen katsojalle armoa. Toi on nyt niin, että se leikkaa multa niin kuin ohimon halki. Se on niin, toi on niin runollinen kuitenkin. Se on tiukka, se on tuima, se on... Hitto, kun tää on niin loistava foto, mutta kun toi olisi epäterävä vähän enemmän toi silmä. Niin kuin se ei jää edes toi toinen silmä niin kuin epäterävässä, kun se jää just ton hiuksen taakse. Että niin. No, tää on enemmän niin kuin tämmönen mainoskuvan tapainen, eli tämä voisi olla ihan hyvin esimerkiksi kuvituskuva jossain lehtijutussa, missä sakista puhutaan, paitsi että toi tilanne ei ole kyllä sakkitilanne, että se vähän häiritsee. Joo, vähän semmoinen perustellusti mustavalkoinen tällä hetkellä, tällä kertaa. Vähän semmoinen stock-fotofiilis, jotenkin liian hyvä, liian symmetrinen, ei sen vuoksi kauhean mielenkiintoinen, mutta hyvä kuva tietysti. Joo, muakin aktiivisakipelaajana kiinnitti heti huomiota ja häiritti se, että tämä on kyllä semmoinen asetelma sakissa, joka ei kyllä siellä tule koskaan toistumaan. Ouch. Mun mielestä tässä on sotilaallinen sommitelma. Johonkin hyvä kuvitus, mutta ei mua niinku kauheasti herää tästä enempää. Onko tässä jotain symboliikkaa, että siinä on vaan sotilaat, sitten puuttuu upseerit kokonaan? Niin ja kuningatar. No, tämä on toinen niin kuin tällainen mainoskuvan tyyppinen. Tämä voisi olla kanssa joku kuvituskuva johonkin, esimerkiksi aukeamaan. Mä kuvittelisin, että toi voisi olla, niin kuin, tuosta puuttuu nyt teksti. Niin kuin. Toi jää vähän mun mielestä niin kuin, mitään sanomattomaksi. Mä en oikein tiedä, mitä sillä halutaan sanoa. Joo, taas melkein lunttasit multa. Mun mielestä siinä on pieni väkivaltainen skarppi tapahtuma. Mietin sitä, miksi nuo teroitusroskat on eri värisiä kuin toi kynä. Ja tälleen näin, että siinä on niin kuin heitetty ilmaan kysymys, mutta todellakin mä itse mietin sitä, että niin kuin rajaus on semmoinen, että niin kuin tuosta oikeasti niin kuin miettii lähinnä sitä, että mitä siinä pitäisi lukea ihan oikeasti. Se on julistekuva.
Joo, siis oikein mulle, jos tuo kynän terä olisi poikki, niin mä olisin laittanut tämän kuvan nimeksi, että jäikö haiku kirjoittamatta. Toi valkoinen tila on tämän kuvan juttu. Mä en osaa sanoa tästä kuvasta oikein. Tää on niinku paljon ihmiset nykyään reissaa ja ne ottaa hyviä kuvia. Mulle tämän kuvan tämän kuvan tarina on jossain noissa väreissä ja värisommittelussa, tuossa savussa. Itse tämä tapahtuma on hirveän hidas. Jotenkin jäänyt keskenkin, että taas eye-leveliltä jonnekin muualle, alas, ylös, mitä tahansa. Hiukan keskimääräistä parempi turistikuva, mutta ei oikein. Mua häiritsee, kun ton miehen silmiä ei näy, vaikka se katsoo alas, mutta se, kun on vielä tumma iho, niin se silmät pitäisi näkyä edes valkoista vähän. Vastavalo on tietysti ihan hyvä ja toi epätervä tausta. Joo, no tästä kuvasta mä kirjoitin, että tämä on, siis olen kirjoittanut itselleni muistiin, että hallittu henkilö- ja tilannekuva. Tämä on jotakin sellaista, mihin mä itse en pysty. Mä en pysty kuvaamaan niin luontevasti ihmisiä tuommoisissa tilanteissa esimerkiksi. Siinä on hyvin skarppi kolmiosommitelma keskellä ja katseen suuntakin menee sitä samaa linjaa. Mä jäin katsoa noita punaisia tomaatteja ja vihreitä mitä limejä tai omenoita tuolla takana, ne pelaa mun mielestä hyvin yhteen. Ilman tonne oikealle kiemurtelevaa, haipuvaa savua, niin toi olisi jäänyt tyhjäksi, että se on mun mielestä niinku, oikeastaan tämän kuvan jonkin asteinen suola. Joo, mä oon tässä selvästi Harrin kanssa samalla linjalla, että tässä on paljon elementtejä, mutta mä en niin saa oikein niin mistään mitään kiinni, että mitä siellä kuvalla tuolla aitaa, mikä siinä on pääasia ja mikä siinä on sivuasia. Kaikki nämä elementit on jotenkin niin kuin tasa-arvoisia keskenään ja silloin niitä ei saa oikein mistään kunnolla kiinni. No, mä voin aloittaa tätä, kun tämä edustaa tätä mun pastissilinjaa. Ja mä en sano tätä pastissia suinkaan millään negatiivisella varauksella, vaan pikemminkin positiivisella. Jokainen ihminenhän tietysti arvioi kuvia myöskin niin kuin omaan historiansa nähden. Ja tämä tuo mulla mieleen heti yhden maailman tämmöisen valokuvahistorian kuuluisimmista valokuvista liittyy tämmöiseen sarjaan intialaisesta kylästä, jossa ehkä sen sarjan kaikkein kuuluisin valokuva on se valokuva muistaakseni Brian Break oli tämä valokuva, ja sen sarjan ehkä tuo kuuluisin valokuva on tämmöisestä intialaisesta tytöstä, jonka kasvoille tulevat monsuunisateen ensimmäiset pisarat, ja tämä on musta niin kuin se niin kuin tietyllä tavalla sen teeman toistoa, ja tästä musta on jännää se, että tämä on niin kuin käännetty, tässä tulee sitten lumi, eli kun siellä on lämpö ja sade, niin tässä tulee lumi, mutta se idea ja tämä ilme ja tunne on niin kuin täsmälleen sama. Siksi mä tykkäsin erikoisesti tästä kuvasta. Tässä se ensilumi on tuolla harteilla, tai tuossa hupun reunassa. Sitä ei näy, se aukeaa heti. Tämän kuvan ansiot on mulle tuossa raikkaassa ihmisessä, hyvässä ilmeessä loistava niin kuin catchi siinä. Tuo fiilis tässä kuvassa on kohdallaan ja taas. Mä olisin antanut kuvalle ilmaa, sille lumelle suuntaa tulla tuolta ylhäältä, pystykuva, tilaa ylös, jotain, joka tekisi tähän dynamiikkaa suuntaan ja antaisi sille ensilumelle tilaa ja lisäisi sitä fiilistä tuohon. Tää on liian tiukkaan rajattu. Että tää on loistava, niin kuin fiilis tässä on hyvä, mutta enemmän siis se fiilistä lisäisi vielä. Mulle kuvat on fiiliksiä. Niin kuin,
enemmän kuin mitään, niin ne on tunneasioita. No. Joo, vaikka mä itse kanssa rajaan aika tiukkaan yleensä, mutta tässä vähän häiritsee esimerkiksi tuossa vasemmassa reunassa, kun tuo karvakaulus menee justiin tuohon reunaan kiinni. Ja sitten mua kanssa häiritsee, että nuo puut kaatuu oikealle, eli pikkasen se on vinossa. Se pitäisi olla sitten taas niin kuin selvästi vinossa tai suorassa, mutta ei niin, että se on vähän vinossa. Ja sitten, no okei, siinä on ilmeisesti toi silmäripsi nyt on terävä, mutta ehkä saisi olla vähän isompi toi terävyysalue. Joo, tää oli melkein mun suosikkikuvia. Juuri tämän tunnelman ja ton niin kuin fiiliksen takia ja se, että miten tää niin kuin, kun näkee, että miten niin kuin ihminen on niin kuin ulkona ja vähän niin kuin pakkanen tekee punaa ja muuta tällaista. Siis kaikki on näiltä osin ihan kohdallaan. Mun mielestä kans toi yläreuna tulee liian lähelle, se vähän ahdistaa sitä. Ja sitten toinen on se, että tämänkin mä käytin kuvankäsittelyohjelman kautta ja mä olisin tuunannut tohon naamaan vähän enemmän niin kuin sävyalaa, että se jää pikkusen litteeksi. Että se ei olisi paljon vaatinut säätöä, että siihen olisi saanut kolmiulotteisuutta. Kun se kuitenkin vie kuva-alasta 1/3, niin se on vähän litistää sitä. Mulla on pakko lisätä semmoinen, tai siis kerron yhden jutun. Kun mä kuvaan ihmistä, vaikka jotain pomoa jossain sen huoneessa, se on asetellut ne kamat siihen pöydälle määrätyllä tavalla. Ja se johtuu jostain. Ja se johtuu siitä, missä se ikkuna on. Ja kun mä joudun valaisemaan sen, niin sieltä ikkunasta ei tule tarpeeksi valoa. Mä valaisen sen ihmisen flasheilla niin, että se päävalon suuta tulee sieltä ikkunasta, koska sen huoneen feng shuit on jo valittu ja ne on kohdallaan. Ja se rakentaa sille oikean näköisen valon siihen kuvaan. Jos mä laittaisin sen valon tulemaan sieltä oven puolelta, mistä se ihminen tulee siihen huoneeseen, niin se valon suunta olisi auttamatta väärä. Sen takia mä puhun suunnista ja ilmasta ja tilasta. Ja jos mä olisin halunnut ton taustan tummemmaksi, oikein hiton paljon tummemmaksi, mä olisin asettanut flashin tuohon ton mimmin 2 metriä tuosta mimmistä juuri samaan suuntaan, mistä se valo nyt tulee, mutta mä olisin auttanut sitä sen takia, että se luonnon valo tekee sen. Ja sama juttu tässä liikkeessä, lumen satamisessa ja siinä kaikessa, niissä on luontevat, luonnikkaat tulosuunnat asioilla ja luonnossakin on feng shuit kohdillaan. Käyttäkää hyväksi sitä. Mä sanoisin tästä, että tämä on niinku hieno dramaattinen levyn kansikuva. Että niinku tässä vähän pikkusen synkemmässä niinku musassa, rock'n'rollissa, niin lapsi näyttää ehkä tältä. Ja tässä on siis, tämä on hyvä kuva, vahva tunnelma. Mä mietin tätä nimeä Splash, että oliko tarkoitus kuvata jotakin niin kuin kenties iloista tapahtumaa. Mun mielestä tämä on pikkusen silleen niin kuin turhan morbid niin kuin semmoiseksi. Että niin, jossain CD:n kannessa mä näkisin tän erittäin hyvin. Muuten tää ei ihan hirveästi mua puhuttele. Joo, toi CD-kansi on hyvä, koska mulle tuli semmoinen, että tämä voisi olla ihan neliö. Tämä voisi toimia hyvin neliönä. Ja nythän se ei ole ihan keskellä. Siinä on pikkusen enemmän oikealla kuin vasemmalla tilaa noista käsistä, jos laskee. Ja sitten mä kaipaisin tuonne kulmiin semmoiset oikein kunnon heikura-tummennukset. Mä en ole ihan varma, mutta tää saattaa olla CMX yksi levykansi. Tää on mun kuva. No sit se on hyvä. Joo, tässä kuvassa musta jotenkin toi yläosa ja alaosa on niinku ihan eri teknistä maailmassa. Toi yläosa on jännä ja pietotta siinä, mutta sitten tämä alaosa on
valkoinen polvi on kyllä musta niin kuin hirveä kauhistus, että kauneus on periaatteessa on katsojan silmässä, mutta kyllä jotkut täytyy katsoa ihan selkeäksi kuvausvirheeksi, niin kuin tuo valkoinen möykkö tuolla alhaalla, joka kerta kaikkiaan vetää niin kuin sen katseen puoleensa. Timo sanoikin jo kaiken oleellisen, että niin se on kyllä ihan ilman muuta toi polvi, se olisi kuvatessa jo pitänyt niin kuin nähdä. Kyllä sen tietysti fotosoppaamalla saisi jälkikäteenkin pois, mutta tämmöiset pitää ottaa kuvausvaiheessa huomioon. Tässä on hienoja noin lämmin ja kylmä kontrasti ja hauskat noin pehmeät linjat tuolla takana, noin siniset. Jänniä valosuuntia ja oikein ihan varma, että mistä nämä kaikki oikein kumpuaa ja miten ne tulee tuohon. Ja 4 rajaus tuosta polviveke, niin voittajakuvia, vaikkei kilpailu olekaan. Joo, mulla kanssa niin kun tämän kuvan viehätys on siinä, että siellä on tommonen geometrinen abstrakti värikenttä tausta, kylmä tausta ja sitten lämpimät niin kun ihon sävyt. Kun pitempään katsoo, niin toi polvi ja toi hatunkukka alkaa jutella liikaa, että se hävii sieltä niin kuin tämä varsinainen päähenkilö. Ja sitten tossa kanssa niin se jää vähän litteeksi. Mä tapojeni vastaisesti oikeasti vähän tutkiskelin näitä. Ja niin toi niin kuin sävyalue jää niin kuin sinne keskiharmaata alle, niin, niin se vähän litistää sitä. Tuossa mustassakaan ei ole niin kuin mitään tapahtumaa, että se on ihan tasasta pintaa, että sen takia se vähän litistyy mun mielestä periaatteessa niin kuin tosi jees, mutta nämä muutamat jo mainitut asiat niin häiritsee. Tuosta silmän valkuaisesta olisi voinut vähän kaivaa kanssa, niin kuin, että se olisi ollut valkoisempi, niin se olisi tullut paremmin esiin toi katse. Tämä on yksi setin parhaita kuvia. Tän melko lailla päin, no joo, sommittelusta lempiaihe. Voisi puhua paljon ja keskustelee tosi makeasti. Tämä tyyppi, noi pilvet, toi puu, toi pinta. Jos tässä ei puhuttaisi pilkkiästä, niin tuo voisi olla joku mystinen hahmo jollain etelä-amerikkalaisella suolakentällä. Tämä sommittelu puhuttelee mua. Tämä keskustelee keskenään toi taivas ja toi puu ja toi kairaava ääni tuossa vasemmalla. Tämä on Tavianivelistä leffasta ihan selkeästi. Musta se on pikkasen harmaa, mä kaipaisin siihen niin kuin kontrastia enemmän, ja sitten ainakin, että siinä olisi joku kohta valkoinen, siinä ei ole nyt yhtään valkoista kohtaa, vaikka lumi nyt pitäisi olla yleensä valkoista ja samoin pilvet. Sitten tuosta sommittelusta sen verran, että se on taas häiritsevästi, niin kuin, se ei ole horisontti keskellä, joka nyt olisi tietysti kaikista pahin, mutta mä ottaisin tuosta alhaalta sen verran pois, että se olisi noin suunnilleen 1/3, eli tämä perinteinen. Sinänsä toi puusaari ja toi musta pilkkiä, niin niihin tulee hyvä jännite, ja noi pilvet on ihan kivoja tuolla taivaalla. Joo, mulla kans tää pilkkien ja noiden puiden jännite on tämän kuvan juju. Sitä valitettavasti syö se, että tämä horisontti on ihan liian keskellä. Se ei ole ihan keskellä, mutta se tekee sitten vähän semmoisen lippumaisen ja se tasoittaa sitä kuvaa, se vie siitä syvyyttä pois. Ja sitten toi tosiaan, niin mä oon itse aloittanut aikanaan niin kuin mustavalkokuvauksella ja oppinut jotakin siitä sävyalasta ja niin kuin täyssävykuvasta ja näistä. Ja kyllä mua pikkusen nyt häiritsee melkein kaikissa näissä mustavalkoisiksi tehdyissä kuvissa, niin on just se, että tavallaan niin kuin kuvitellaan, että se värillinen juttu, se nyt muuttuu vaan mustavalkoiseksi, kun värit poistetaan, mutta se ei ole niin, että tässä olisi pitänyt tehdä vähän enemmän töitä. Mä kun edustan tällaista niin kuin hyvin
pelkistettyä käyttökuvaa, niin mun mielestä on tämmöisessä kuvassa, jos se on pilkkiä Pyhäjärvellä, niin se, että se on pilkkiä, niin se pitäisi näkyä sitä heti jostakin muustakin kuin sen kuvan nimestä. Nyt tämä, että se kairaa, niin sen tietysti arvaa siitä, kun se nimi on pilkkiä Pyhäjärvellä, mutta yhtä hyvin se voisi olla vaikka maanmittausinsinööri tämmöisen teodoliitin kanssa tuossa, että jos mä olisin tähän jotain kaivannut, niin se saisi olla sitten semmoisessa niin selkeästi joku kairaamassa tai selkeästi pilkkimisasennossa, että kuvasta heti näkee, että siinä on pilkkiä. Mun top 3 on Up. Up, ihan sen kuvan ominaisuudet on järjettömän siinä. Up on se kyyhkynen siellä pihakuilussa, katukuilussa. Se on mun ehdoton suosikki näistä kuvista. Mut sitten muista, mä en sano sen enempää suosikkeina, vaan nostan esiin kuvan ansioiden takia. Tuo oli hirveän vaikeeta ikään kuin valita 3 kärki. Mutta mulle se Up on tämä kuva, varsinkin kun sitä katsoo oikealla laitteella. Siinä on mielettömän hienot sävytkin vielä. Last Drop on mun 3 kärjessä. Siinä on hienot sävyt ja se on semmoinen aamuyön fiilis, joka hienosti tuossa niukkasävyisessä kuvassa. Tietenkin mä tykkään itse mustavalkoisista kuvista. Ja tästä punainen helmi tuossa vielä, niin musta tässä on tää on pirun mielenkiintoinen kuva. Sitten mulla on suosikkeja vielä 2, joista toinen on Aisti ja toinen on Pilkkiä Pyhäjärven jäällä. Musta se Pyhäjärven jään pilkkiä on yksi parhaita kuvia tässä setissä, koska se jälleen siinä keskustellaan ja siinä annettu ilmaa ja siinä annettu tilaa ja siinä on mystiikkaa siinä kuvassa. Semmoista kummallisuutta, josta mä itse dikkaan siitä, että meni siinä. Tää on hyvin elokuvamainen, tää on omituinen, nää harmaan sävyttä, tää läpi kuvan lyövä harmaus on rikottu noilla valkoisilla pilvillä ja tuolla valkoisella taivaanrannalla ja se tekee tästä se on katsojan silmässä, että se on valkoinen. Jos me tuossa ruvetaan mittailemaan ja se ei sua miellytä, niin se ei mua haittaa. Katse tietenkin, joo, loistava foto, aivan kerta kaikkiaan loistava foto, mutta mä näin siitä painajaisia viime yönä, niin se on niinku se sit siinä, ne on tossa noin. Kärkinelikko oli mulla tossa. Se on helppo verrata, kun siinä on tausta valkoinen ja vertaat noita pilviä, niin ne ei ole valkoisia. No se siitä, mutta mä oon aika pitkälle samoilla linjoilla, eli mun mielestä ne 2 ensimmäistä ylhäältä on mun suosikkeja myös, eli tämä Last Drop ja sitten se Aisti. Ja sitten 3. se, jos kerran nyt tämmöiset pienet tekniset virheet sallitaan, niin sitten se Mama, siinä olisi vaan saanut olla mustaa enemmän, mutta muuten lehtikuvaajana se, joo. Okei, no mulla sitten taas ei näy missään paremmuusjärjestyksessä. Mun suosikkeja oli tämä Aisti. Perustelu on se, että aiheen käsittely, ekspressiivisyys ja intensiteetti. Kaikki kuvan keinot on mun mielestä niin kuin tämän aiheen palveluksessa. Erittäin hyvin tehty kuva. Toinen suosikeista Up, ilman muuta. Todellinen hetken nappaus, hallittu sommitelma tuommoisessa tilanteessa ja hyvä tilan tuntu. Ja sitten koska kollega vieressä haukku ruokakauppiaan keskimääräistä paremmaksi turistikuvaksi, niin mun piti valita 3. suosikikseni 2 kerroksen väkeä. Osin siksi, että se on ainoa tämmöinen yhteiskunnallinen kuva, oli se sitten pastissi tai ei, mutta mun mielestä niin kun edustaa semmoista niin kun kantaa ottavaa dokumentaarista katuvalokuvausta. Joo, mä
kun valitsin nämä 3, niin lähdin lähinnä siitä, mitkä kuvat muuhun on vaikuttanut. Sä voit jättää ensilumen tähän, koska se oli yksi. Mä en halua pistää näitä paremmuusjärjestykseen. Tämän valitsin kuvana minusta hyvä ja sen tämmöinen niin historia ja perspektiivi minun omasta näkökulmastani oli yksi, mikä teki tästä kuvasta. Sitten olen kaikkien kanssa samaa mieltä, että tämä aisti oli yksi minun suosikeista, eikä se johtunut pelkästään tästä märästä päiväuniluonteesta, vaan kerta kaikkiaan kuva oli minusta hieno. Ja sitten 3 oli tämä Mama, joka myöskin muita raatilaisia. Ja nimenomaan mä ajattelin tätä vähän niin kuin Harrikin, että tämä on musta niin kuin lehtikuvana, ja itse asiassa tämä tuo versio, joka on tuossa, niin musta voisi toistua nimenomaan tässä lehdessä hyvin, koska se menee lehdessä selvästi tummemmaksi, mutta tässä saisi olla selvästi tummempi kuin mitä se nyt tuolla näyttää. Kiitos ensiksi kuvaajille, joita täällä oli paljon paikalla, ja tosi paljon kiitoksia Raadille. Me istuttiin täällä aika kauan, me aloitettiin 2. Joo, mutta ainakin mun mielestä tämä oli todella hyvä setti. Ja lasku tulee perässä teille. Ei vaan. Mutta tässä on tiettyjä teknisiä